multa isko tulille. Miksi sun Juha käy enää täällä? Savustinpönttö perkele! Very nice! Joo, mä en kerennyt ihan näkemään. Oi vittu! 50 raapas vaan. Varmaan samaa reikkoa. Joo, joo. Oi vittu! Ihan niin kuin mä muistelin, että sua on ennenkin pitänyt työntää täällä. Minäkin tuli jotain isoa flästää. Vaataa, oli vähän eri pyörä. Niin oli joo. Vittu, tulisi vaan tuo parempi renkaa sit työntämään. Vittu, ei tolla pysty. Sä et voi mitenkään, jos mä
Kummalle puolelle? Vittu, voit hellaa jo. Vai olisiko olkan päästä helpompi? Vai meinaatko? Kokeilepas. Tuleeko se yhtään? Mä saan kunnolla kiinni. No niin. Ei vittu. Ei vittu. Kyllä sä melkein jalkatapista työnnettävää sitten vittu. Mutta vittu mä en tiedä saanko mä työnnettyä tällä mun renkalla. Eikö mä työnnä sua? Oi vittu. Kakkosta silmään. No heitä kakkoselle. No joo, henkilö. Jumalan. Viekö Keppelniemme asti? Voi! Ei vasta tuuta! No joo, aika hyvää salvaa. Ei vi. Täydellinen ajoitus taas kerran. Jääkö tähän? Okei, ei vaan leipo kiinni. Joo, no. Ei, Jimi, se oli jo toinen kerta, kun tota piti työntää teille. Saattona! Muistaksä? Saattona, niin just. Vittu, vittu noita Hondan ropposia, perkele. Ei vaan. Kuka hakee bensaa? Mäkin lähden kotiin päin tästä. Hyvät sempalot oli. Ei.